Kaikki pysähtyi kuin seinään. Ihan kaikki. Alkoi läikkymään. Se musersi mielen aallon pohjalle. Jäin yhtäkkiä ulkopuolelle. Diagnoosi sekoitti koko perheeni elämän. Jouduin yksinäni vesiliukumäkeen. Vettä ja pärskeitä tuli joka suunnasta. Ja vauhtia oli aivan liikaa. Identiteettini, seksuaalisuuteni Ja kehonkuvani katosivat. vaihdevuodet alkoivat leikkauksen myötä. Olin nuori nainen. Vanhan ihmisen kropassa. Pelkopeikko istahti olkapäälle ja tuskin se enää siitä katoaa. Syöpä on pistänyt miettimään, mikä elämässä on tärkeintä. Alkoi uusi elämä. Elämä on hetkissä.
Kauas pelko. Suru. Kauhu. Kuolema. Kuoli. Masennus. Väsymys. Menettäminen. Katkeruus. Ahdistus. Yksinäisyys. Kuolema. Yhteiskunnan Luuseri. melankolia. Masennus. Yksinäisyys. Sisukkuus. Rakkaus. Ilo. Uutta kohti. Toivon pilkahdus. ikuisuudesta. Ihmisen pienuus kaiken käsittämättömän keskellä. Kuinka kauan saan elää? Ystävän halaus, kun omat jalat eivät enää kantaneet. Kun huulilta puuskahti painava uutinen. Miten vaikeaa on asiasta kertoa toisille? Maailman kauhein tilanne oli. Kun piti osata kertoa sairastumisesta miehelle ja lapsille.
Itse pärjäsin kyllä. Mieleeni on jäänyt, kun silloin 3-vuotias tyttäreni tuli halaamaan minua kotikäynnin aikana ja sanoi, Mami, Minulla on sinua ikävä. Se, että täytyy jossain vaiheessa luopua rakkaista. omaa pahaa oloa ei voi näyttää. työintoilijasta eläkeläiseksi. Vihaa. Miksi tämä paska minuun iski? Apteekissa kommentti syöpälääkkeestä. En tiennyt, minkä kokoisia paketit ovat ja olin aloittamassa lääkkeen ja pyysin tietämättäni vähän isompaa pakettia ja pohdiskelin sitä. Apteekin henkilö muistutti minua, että Kuule, yhteiskunta tämän maksaa. Että kovan laskun teet muille, jos jääkin käyttämättä. kyllä tiedostan hintalapun, jonka teen. Mutta siinä vaiheessa, kun taas peloissaan istuu ja miettii, että Mitähän tästä seuraa ja Toimiiko vai ei? niin se tuntui kurjalta. enkö minä kuulu muiden joukkoon. Olenko sairastunut tahallani? Ennen ostin puranaa. Nykyään apteekissa selataan tiedostusta pitkää lääkelistaa ja kassi on täynnä lähtiessä. En enää parane syövästä, joten tämän kanssa on vain opittava elämään. Kauhua ennen jokaista kontrollia. Suunnatonta helpotusta positiivisista tuloksista. Kun sain diagnoosin, Juna lähti vyörymään, jonka kyydissä on vain yritettävä pysyä. Tulosten odottaminen on raastavaa. Huonojenkin tietäminen helpottaa. juna lähtee. Odottaminen. Joka välissä täytyy odottaa. Kuvauksien tuloksia.
lääkäriaikaa, aloitusaikaa, leikkausaikaa, kuvauksien tuloksia, milloin labrat, haavahoidot. Elämä on pyörinyt kellonaikojen perässä. Ensimmäinen kerta sytostaattihoidossa. Kuinka paljon siellä oli ihmisiä? Erilaisia ja eri-ikäisiä. Kuolema on ajatuksissa läsnä elämässäni joka päivä. Syöpäni hoidettiin ja on pysynyt poissa. Mutta pelko uusiutumisesta välkkyy mielessäni. Pelkään unelmoida ja haaveilla. Syöpä on haavoittanut parisuhdettani. Sekä minä että mieheni olemme sairastuneet parantumattomaan syöpään 2 vuoden sisällä. Olemme 2 pienen koululaisen vanhempia. Syöpä on vienyt meiltä taloudellisen hyvinvoinnin. Työt, talon ja normaalin lapsiperhe-elämän. Ja suuren osan ystäviä ja läheisiä. Jotka eivät ole tilannetta pystyneet käsittelemään. Syöpä on riistänyt lapsiltamme normaalin elämän. Ja tulee tekemään heistä orpoja nykyisten syöpälääkitysten valossa. Muutaman vuoden sisällä. Jotkut ystävät ovat hävinneet. Kaipaan fiksua seuraa Ja järkevää ajateltavaa. Olen kovin yksinäinen, kun ei edes työhön pääse. Moni ystävä ja tuttava katosi niin kuin sairastaisin jotain tarttuvaa tautia. Syöpä on näyttänyt, että nykyaikamme on kova. Ja siinä elävät ihmiset eivät pysty käsittelemään läheisten surua. Sairautta tai kuolemaa. Suurin osa ihmisistä keskittyy rahan tekemiseen ja siihen, että asiat näyttävät hyvältä. Tähän asti olet ollut ainoa, joka on katkeraa kuolevaa kuunnellut kiireettä. Se on valitettavaa, että pitää tapahtua jotain kamalaa ennen kuin tajuaa, mikä elämässä oikeasti on tärkeintä. Tuntuu hyvälle itkeä näitä pelkoja pois. Elämä ei ole suoraviivainen tavoitteiden polku. Sen rakentumiseen, määrään tai lopputulemaan ei voi vaikuttaa. Syöpä on opettanut nöyryyttä elämän edessä. Haluan pitää kehostani ja mielestäni parempaa huolta. Koska ne ovat olleet minulle niin ystävällisiä ja armeliaita leikkauksen ja hoitojen paranemisen suhteen. Kuinka välinpitämättömästi olen itseäni välillä kohdellut. Tämä on kuin herätys. Aiemmin tein matkaani sokeana. Tajusin elämän rajallisuuden ja jokaisen päivän ainutlaatuisuus korostuu. Olen ymmärtänyt, Että elämä on tässä ja nyt. Jos haluan palavasti tehdä jotain, teen sen viipymättä. Syöpä on pelottava asia. Jonka kohtaamiseen en ollut valmis. Mutta hyväksyin vallitsevat olosuhteet ja opin elämään niiden mukaan. Syöpä on muuttunut osaksi minua. En voi asialle itse paljoakaan. Päivä kerrallaan.
Avasin silmät heräämössä ja mietin, että fuck mä elän, kiitos. Tavallinen arkinen päivä tuntuu isolta kiitollisuuden aiheelta. Minua on lohduttanut perhe Ystävät, Musiikki, ja aurinko. Taide ja kirjallisuus. puolison kainalo, luonto, esirukous, Ja jääkiekko. omien haaveiden toteuttaminen. Olen ajatellut, että onneksi tämä ei tullut perheessä tai ystävissä muille. Koska tunnen olevani sen verran vahva. Että olen hyvin jaksanut taiston. uskallan nyt puhua vaikeista asioista. Tunteista ja kertoa läheisille, että Rakastan. Joskus vaan hengittäminenkin on helpompaa kahdestaan. Löysin sytostaattihoidoista sielun siskon. Joka on nykyään tärkeä osa elämääni Olen kiitollinen, että sain nähdä lapsieni lapsuuden. ja lapsen lapset. Opin olemaan läsnä hetkessä. Ja huomaamaan pienetkin kauniit asiat. En olisi halunnut lähteä tälle matkalle. Mutta koska tätä ei voinut peruuttaa, Halusin huomata elämässäni olevan hyvän ja keskittyä siihen. Itkettiin yhdessä tärkeäksi tulleen syöpähoitajan kanssa. ja hän piti minua kädestä kiinni. Minulle on jäänyt mieleen minua hoitavien lääkäreiden ja hoitajien tapa kohdata haavoittuvassa tilassa oleva ihminen. Se on ollut uskomattoman hienoa. Ja olen heille kiitollinen. Siitä hyvän ammattitaitoisen hoidon lisäksi. Tajusin diagnoosin saatuani meren rannalla kävellessä, Kuinka kaunis onkaan maailma. Toivo ja usko huomiseen. Vesi, uinti ja avanto. Tunne iholla, että olet elossa.
Rinnattomana ja kaljuna, Saunomassa ystävän kanssa. toisaalta Villinä punaisessa peruukissa festareilla. Poikani leikkasi pitkät hiukseni pois rintasyövän hoitojen alettua. minun Kekkonen. Poikani totesi. Huumoria ja hauskuuttelua yhdessä on riittänyt. Minua lohduttaa usko siihen, että olen täällä vielä vuosienkin päästä. Ja jos en ole, Olen saanut elää ihanaa, oman näköistä elämääni. Aloin huomata asioita, joita en ollut nähnyt ennen syöpää, huomasin, kuinka rakastin. ja kuinka minua rakastettiin. Opin, kuinka tulla toimeen vähemmällä rahalla ja ilman autoa. Ja olla silti yhtä onnellinen. Koen, että syöpä oli myös hyvä opettaja. Ymmärrys toisten ihmisten erilaisia elämäntilanteita kohtaan On luonnollisesti vahvistunut oman kokemuksen myötä. Mutta en koe, että itsestäni on tullut erityisen pyhää ihmistä tämän takia. Minulla on vielä aikaa, vaikken tiedä kauanko.
lupa olla juuri niin väsynyt ja hauras. Kuin olo juuri sillä hetkellä oli. Elä elämääsi, älä sairauttasi. Elää sinun pitää ja tajuta se. Siinä ei ole mitään hävettävää, jos elää itselleen ja niin. Että itsellä on hyvä olla. Jälkeenpäin voin sanoa nauttivani elämästä enemmän kuin ennen syöpää. Mieleeni jäi se, kun lähdin viimeisen kerran sädehoidosta. Miten helpottunut olin. Minua on lohduttanut se, Kuinka ihmiset ovat avautuneet kertomaan läheisensä tarinaa. josta eivät ole uskaltaneet, kehdanneet tai osanneet puhua. Kun saan itse puhua, se helpottaa. Ja kun joku puhuu ja näen hänen helpottuvan, Sekin helpottaa. Nyt ymmärrän matkan tarkoituksen. lopuksi On jäänyt jäljelle rauha.
Kokekaa, eläkää. matkustelkaa, Tehkää mitä vain mielekästä. jos vain kunto kestää. Jokaisessa päivässä, minkä saamme, On jotain hyvää. Sairaus on paska. mutta me emme. syöpä ei ole niin paha kuin miltä kuulostaa. Läheinen ihminen ei ole muuttunut ihmisenä. Ja häntä tulee kohdata ja kohdella entisenä ihmisenä. Liika sääli on pahasta. Syöpä on yksi sairaus. Johon on olemassa hoitoja. Sairastunut, Vaikka syöpä monin tavoin rikkoo ja satuttaa, Niin pidä kuitenkin elämän langasta kiinni. Sekä sairastunut että läheinen. teille on tarjolla vertaistukea. olkaa toistenne lähellä. Tehkää mukavia asioita joka päivä. Kulkekaa luonnossa. Ja tehkää arjen hetkistä ainutlaatuisia. Syöpään sairastuneiden läheisille. Älä katoa. Vaikket tiedä mitä sanoa. Vaikket pysty enää katsomaan sairastunutta silmiin, Sinun katoamisesi satuttaa eniten. Sairastunut haluaa surra ja iloita kanssasi. ihan niin kuin aikaisemminkin. Uskalla puhua, Pysyä. itkeä, Nauraa. huutaa ja raivota. Joka päivä joku toinen kantaa samaa sairautta jossakin. Anna lääkäreiden Ja lääkkeiden hoitaa taistelu. Keskity sinä elämään tätä ainutkertaista elämää. Älä tuhlaa voimiasi. Mieti, onko helpompi kertoa sairaudesta. Vai salata se. Itse sain paljon voimia, kun kerroin sairaudesta. leikkauksesta. Sekä hoidoista. Hiusten ja ripsien lähdöstä. Hengitä rauhassa. Olet hyvissä käsissä. Et ole yksin. Aina ei tarvitse olla vahva, Joskus riittää. kun elää henkäyksen kerrallaan. Jonain päivänä me kuolemme. Sitä ennen kannattaa elää jokainen päivä.